Minä olen syntynyt Sortavalan maalaiskunnassa 7.10.1924. Ja lapsuus oli semmoinen vaatimattomissa oloissa pienviljelijän, taikka siis meillä oli semmoinen maatila isällä ja äitillä ja lapsia oli kaikkiaan 7. Minulle tuli 42 syksyllä, kun minä olin 18 täyttänyt 7. päivä lokakuuta, niin tuli sotilaspoika toi minulle semmoisen määräyksen, se oli ihan määräys, että minun täytyy mennä ilmoittautumaan Sortavalan kaupungin ilmasuolijoukkoihin, joka oli Sortavalan lyseolla se ilmoittautumispaikka. Siellä oli paljon muitakin kutsuttu samanaikaisesti. Ja minähän sinne menin naapuripojan Säterin Kaukon kanssa, menin sinne, mentiin, kun hänkin sai semmoisen kutsun taikka määräyksen, että sinne täytyy mennä. Ja hän oli vähän nuorempi kuin minä. Se oli 25 syntynyt alkupuolella, minä olin 24 loppupuolella syntynyt. Majoitus oli meillä siellä Sortavalan kaupungin lyseolla, joka oli pommitusvaurioita kärsinyt toinen pää, mutta se oli korjattu sitten jo. Ja se oli kasarmimajoitus, siellä oli ruokailu siellä ja kaikin puolin. Ja sitten meillä oli vartiovuorot. Pari meitä aina poikaa oli sieltä kivääri olalla siellä vartioimassa. Sortavalla määrättyjä kaupungin osia vartioimme itse kukin, että ei vaan näkynyt valoa mistään ikkunasta. Jos sattui niin, että siellä olikin juhlat menossa ja valo ei ollut ollenkaan peitetty ikkunoita, niin meidän täytyy mennä sinne koputtelemaan siihen ikkunaan, että, taikka siihen oveen, että nyt teillä palaa näkyy valot, että se ei saa valo, täytyy olla, koko kaupunki täytyy olla pimeänä. Se oli se meidän tehtävän tarkoitus. Se kesti helmikuun, muistaakseni 23. päivä helmikuuta asti. Kutsunnan kautta tuli tieto, että aseelliseen palvelukseen 10. päivä maaliskuuta. Että siinä oli pikkusen aikaa semmoista siviilissä oloaikaa. Alokaskoulutus oli Huuhanmäessä. Se on Sortavalasta vähän eteläänpäin. Se Huuhanmäki. Siellä oli valmiit kasarmit ja siellä oli hyvät kasarmit ja meidän komppanian päällikkö oli yksi Vänrikki Tuunanen, joka oli hyvin kova komentamaan meitä ja Alikertti Lallo oli sitten se meidän ryhmän johtaja. Kuukauden päästä oli sitten sotilasvalaa sitten siellä Jaakkiman kirkossa. Ja sen jälkeen sitten vielä kuukauden verran olimme, 2 kuukautta olimme siellä Huuhanmäessä ja sen jälkeen tuli sitten määräys. Me muistaakseni oli 92 vai en ihan tarkkaan, 92 oppilasta oli aliupseerikoulussa, mutta oliko tämä määrä nyt sitten suurin piirtein samankokoinen joukko, joka siirrettyi sinne Äänisen rannalle ja minä olin niiden Äänisen rannalla olevien joukkojen siirron mukana. Niin meidät jaettiin sekä tykkilinja että mittauslinja, torjuntalinja. Näitä linjoja oli useampia linjoja, jotka jo koulutettiin samassa paikassa. Ja se koulutuspaikka oli muutaman kilometrin päästä Äänislinnasta tai Petroskoista, Lukkosaari-niminen paikka. Ja minäkin joudun sitten mittauskoulutukseen siellä Lukkosaaressa. Niin sen jälkeen meidät jaettiin Äänisen rannalla oleviin tykkipattereihin. Ja semmoinen tykkipatteri oli minullakin, johon minä jouduin, niin se oli Soksun patteri. Se patteri sijaitsi noin 60 kilometriä etelään Äänislinnasta. Siellä oli semmoista partiotoimintaa. Ja se melkein perustui siihen, oliko vapaaehtoisia pyydettiin, että nyt lähdetään partioon yöllä. Liikuttiin suksilla siellä Äänisen rannalla ja meidät ensiksikin meidän tykit siirrettiin kokonaan, se oli kiinteällä jalustalla olevat 6-tuumakaneet tykit, jotka oli siellä Soksun patterilla. Ne ruuvattiin pois sieltä betonijalustalta ja lastattiin vaunuun ja ne
minä en tiedä mihinkä ne meni, mutta joka tapauksessa tämmöinen tieto tuli, että sieltä voi tulla äkkiä lähtö pois sieltä Äänisen rannalta, että ne jää muuten ne tykit sinne, että se on parempi, että ne siirretään pois. Ja sen jälkeen meidät myöskin siirrettiin sitten pois, ei muuta kuin junaan, Helsinkiin, Suomenlinnaan, tultiin määräasema Suomenlinnaan ja sen jälkeen oli Kustaa Miekka-niminen laiva, joka vei meidät Pirttisaareen. Se on ruotsiksi Pörttö. Se on aika Helsingin lähellä oleva saari. Siellä ei ollut mitään toimintaakaan, vaan semmoista oleilemista. Se oli ihan oleilemista vaan. Ja jo tuli kapteeni Siimes, oli meidän patterin päällikkönä, joka oli Helsingistä, sai käydä kotonaan sitten siellä. Sen Pirttisaaren jälkeen meille tuli tieto, taikka siis määräys, että meidät siirretään Ahvenanmaalle. Määräys tuli, että meidän koko patteri siirrytään Yham-nimiseen saareen. Ja siellähän eihän siellä ollut mitään toimintaa muuta kuin se oli hienoa kevätaikaa siellä. Se oli kallioinen saari, se Nyham-niminen saari. Se on ilmeisesti semmoinen joku säätilan mittausasema tänäkin päivänä se Nyham. Kesäkuun alussa, kun tuli se rytäkkä kannaksella 44, niin me saimme sitten määräyksen siirtyä sitten tuonne Viipurin länsipuolelle. Teikarisaaren lähellä on sellainen niemi kuin Häränpään niemi. Siellä oli meillä jo 76 millin tykki, 3 tykkiä siellä Häränpään niemessä valmiina. Kun me sitten sinne Säkkijärveltä menimme sitten kävellen sinne Häränpään niemeen. Silloin me ensimmäinen kosketus oli tähän sotaan, kun maataistelukoneet siellä jo seurasi meidän liikettä. Se oli se ääni, kun se maataistelukoneiden ääni oli niin murskaava, semmoinen, että pelottava jollain tavalla. Jokainen menimme maahan ihan. Mutta sitten jatkettiin matkaa siitä sitten sinne Häränpääniemeen ja sitten siellä oli Häränpääniemessä oli sitten meitä ammuttiin. Venäläiset laivat oli Suomen laadella, ne ampui meitä ja me ihmettelimme sitä, että kuinka tarkkoja on laivasta, ammutaan niemeen, kun se ensimmäisiä meni sinne kauas, niin se porrasmaisesti tuli aina lähemmäksi sitä niemeä ne tykin ammukset ja seurauksena oli, että meidän 10 miehen teltta oli semmoisessa, kallio oli noin metrin korkea siinä, se teltta oli siinä kallion vieressä ja se tasainen kallio siihen, kun tuli granu, niin se teltan yläosa meni ihan 1000 palasiksi ja me nukuttiin, se oli aamulla, juhannus aaton aamu. 4 aikana aamulla, niin kun se keskitys tapahtui sinne meidän niemeen, niin se ammusto, joka tuli siihen kallioon, niin se hajotti meidän teltan yläosaan ja ryömimällä mentiin ulos. Ja meillä, kun se patterin päällikkö kapteeni Siimes, joka näki tämän tilanteen, että jos olisi tuo pommi, joka tuli tuohon kalliolle, jos se olisi 3 metriä tuonne tullut vasemmalle, niin te olisitte kaikki tuhon omia, niin nyt on tehtävä meidän sillä tavalla, että jokaisen meidän kahden miehen korsu täytyy tehdä jokaisen, että jos sattuu tämmöinen samanlainen, ettei menisi miehiä näin paljon. Minäkin sain yhden kaverikseni yhden tuon Korhosen, akuksi sanottiin sitä, Korhosen sieltä samasta pitäjästä olevan kaverin sain ja ruvettiin rakentaa sitä kahden miehen korsua siihen yhden kivien kolloon ja kun ensimmäinen yö mentiin nukkumaan, niin monta yötä jouduttiin olemaan valvomaan siellä, niin sen takia nukuttiin hyvin, kun saatiin korsun valmiiksi ja kaminassa oli lämpöä ja näin ollen, niin nukuttiin niin haikeasti ja mekin ihan riisuttiin ihan alusvaatteen silleen siellä ja siihen korsuun, kun mentiin nukkumaan ja
minä, kun sen jälkeen, kun tultiin aamulla pois sieltä korsusta, niin minulla oli ihan alusvaatteet märkänä. Se oli pohjavettä siellä korsussa niin paljon, että se tavallaan niin kuin veessä minä nukuin ja samoin kuin se toinenkin kaveri. Ja sen jälkeen niin ei monta päivää ollut, kun minä sairastuin tuohon kuumeeseen. Kova kuume tuli minulle ja ne lähetettiin minut kenttäsairaalaan sitten.